Joo. Turretti on siinä. Otetaan siitä shieldit veke. Come on. Come on. Kyllä. Se oli turretin loppu. Sitten otetaan combat engineeri seuraavaksi. Jonnekin sinne sieltä. Se siinä on joku. Aha, no niin, sieltä tulee taas sitten. Come on. En tiedä mitä tapahtuu. Arja ilmeisesti tekee jotain temppujaan taas vaihteeksi. No niin, sit sä laitoit uuden turretin. Helvetin hieno. Ota Arja happee. Come on. No niin, ja sit lentää granaattia. Perhana, että on vaikeeta. Come on. No niin, sä meet. Tuo on joku perhanan sheet pylonikin. Sä oot nyt siellä. Tää sulta sheet peke. Ja sä saat jostain syystä niitä koko ajan lisää. Aha niin, no joo, varmaan ton takia. Oho. Tuhoudu nyt perhana sinä sieltä. Granaattia taisi tulla. Missä se on itse asiassa? Mulla ei mitään haju. Paina kuuta, koska luulet pelaavasi Battlefieldia. Ei mitään muuta. Missä sä nyt? Siinä! Come on, man! Ja sitten... Kyllä, se on kuollut. Sit sinä, sä oot kuollut. Kyllä, sit siihen suojaan, kyllä. Huhhuh! Hengähdetään hetken. Sulta siilit veke kohta. Itse asiassa mulla ei ole tuolla pikavalikoissa tätä, joten se voisi meillä olla. Come on. Sä nyt saat siiliä takas, koska se on shield pylo, mutta kyllä, se oli siinä. Okei, okay, sä oot vielä siellä. Et nyt rupee, kun ei yhtään mitään sinne laittaa. Nyt. We're almost there. No, sietääkin olla. Joo, täytyy sanoa, että tää on kyllä pikkasen liian action-painotteinen lisäri ollut tähän mennessä, että... Okei. Peak condition, reach level 60. Eli se on ilmeisestikin... Onko se maksimi... Maksimitaso, tseka taas. No tää on taas vähän turhaa. No joo, ton vois itseasiassa ottaa. Ja, no enempää ei saa. No ei se taida olla ihan maksimi, koska... Koska luulis, että siinä sais nää kaikki täyteen, mut... sä saat... Karnaken täyteen ja damage armored units vai damage ylipäätänsä? Mä otan ylipäätänsä. Kyllä. Sitten mennään eteenpäin tehdä saveä ja... Tän oven takana on ilmeisesti se talo, niin checkpointti päästään vihdoin varmaan et... Friendly's incoming. Irene is waiting for you two in the markets. Mä hetken aikaa silleen niinku ammuko vai en. Friendly fire, friendly fire! Joo. Täällä on... If that Talon scout hadn't found us earlier, we'd be dead. Joo. Se on kiva weapon bench. Hey, Mad Prophet! Missä se on? Missä on Mad Prophet? Repent. Repent and restore your souls to glory before it is too late. This great station has fallen, and all within shall fall with it. Ja tosiaan hän on kakkosesta tuttu siellä. Siellä se saarnasi myös silloin. End is near, tai jotain vastaavaa. Tää on aina mukava, kun vanhoja tuttuja, jos näin voi sanoa. Niin. We shouldn't be hiding back here. We should be out there fighting with them. Yep. Shotgun Omnipay. Tännekö? Minä tiedän, minä meen vaan eteenpäin. Sovitaan, että mun pitää mennä tänne. Joo, Arja mukana, hyvä. Irene here. Something's not right. Cerberus is still on my station. Of course something's not right. Not what I was talking about.
I'm checking this out. Going radio silent. What the hell is she doing? Jaa, en tiiä. Where's Nyrene? Scouting ahead. We've got our hands full holding this area. She's going on to Afterlife. Don't let them follow. We can't keep this up much longer. Look out! Brother Talon! They're retreating! Ah, shit. That's it. Tell your boss I'm coming for him. Mitä helvettiä, Arja? Okei. Okay. Joo, eli Nyrene ilmeisesti uhrasi itsensä pelastaakseen siviilit ja Arjalta meni vähän niinku hermot jo. Oi herrajumaa, kunnon niinku... Oi, on se kyllä badass muija, ei sitä pääse mihinkään. Aaaaau! Siinä on sellainen nainen, jota ei kyllä kannata ärsyttää. Mut joo, hei, pitäis niinku pää kylmänä kuitenkin vähän ees. Joo, onko täällä viimeinen taistelu? Nyrene Kandros was a good soldier. It's a shame she had to die for your petty ambitions. You're a dead man! No, wait! What now, Petrovsky? Divide and conquer, Commander. Kandros killed the adjutants we hadn't finished experimenting on. These are fully under our control. The prototypes for our future army. Okei. Mä oon yksin. Release Arja. Neljäs stasisgeneraattori. Ei mut tosi missä haju, missä ne on. Oo, oh, hello! Sä otat barriereita pois. Sitten mä mielelläni vaihtaisin mun aseeni. Ota siitä. Ai ja granaatti. Lataa nyt herra jumala. No niin. Sit kuollaan. Siellä on yksi konsole. Ota siitä. Come on. Oi. Mä en nyt hirveesti tykkää, kun mä oon yksi ja te viskotti jotain hemmetin granaattia. Sitäkään mä en tykkää. Joo. Siitä. Joo. Ai, älä ammu mitään sieltä. Perhana. Musta tuntuu, että tää taistelu tulee olemaan sellainen, jota yritetään muutama kerta. Sieltä on granaatti jossain. Nyt hyökätään. Ai. No niin, ja se menee ohi. Sit otan mielellään vähän
Just juu, just juu. Nyt se on shielditkin, sekin on ihan kiva. Niin, ja sitten, sit hoidetaan vanhalla tyylillä. Wizard Gandalf style. Come on! Epic Battle of Doom, ei mitään. Siellä on granaatti, niin just joo. Nyt jos selvitään hengissä, niin on itselleni propsit. Ota siitä! Ja sä et kuole! Perkele! Vähän happea lisää. Noniin. Onks sä kuollu? Et oo vielä! Sit otit shieldejä lisää. Se oli helvetin kiva. Joo! Jotakin mä haistelin tän, että tää on varmaan sellainen, jota muutaman kerran joutan kokeilemaan. Huhhuh. Ja mä vähän pelkäsin, että Arja ei oikein käytä järkeä, joten ryntä suoraan ansaan. Joo. Keep Shepard away from those generators. Eli täällä on yksi. Keep Shepard away from those generators. Mä en tiedä, pitäisikö tässä pysyä liikkeessä vai paikallaan. Okei, sieltä tulee adjutantteja aika monta. Ja väärä ase, se oli helvetin kiva. Ja sä et nyt tuottaa kyllä shieldejä ollenkaan. Ammu! Siinä sulle. Joo, saat siinä, menet pois. Ai, nyt sä sait shieldit. Josta mä en hirveesti tykkää. Oi! Tää on niin vituttava taistelu jo tässä vaiheessa. Ota siitä. Just juu. Menkää sitten helvettiin vaikka kaikki. No, sit sä saat shieldit. Se on tosi kiva. Voi vittu. Mene sinä vaikka helvettiin siitä. Sinä kans. Se oli... Oi. Kuka se oli? Mikä se oli? Sinä! Lataa koska tahansa. Noin. Destroy shield generator. Noin. You can't stop me so easily. Sit siellä on seuraava. Siinä. Lataa. Come on. Eli tässä varmaan veikkaa, että kannattaa liikkua aika nopeasti. Jos mahdollista. Saat siinä. Vittu ohi! Anteeksi, kielenkäytöstä, mutta nyt on vähän sellainen niin kuin kyrsivä kohta. Ota se pois. Sit juostaa. Juokse jonnekin. Ei, tää on ihan väärä paikka. Sit lataa. Sit sinne. Come on. Siellä on yksi adjutantti. Ota se! Joo, sit juostaa. Sit tuhotaa. Sit lataa. Sit juostaa. Go, Shepard! Herran jumala sentään. Sitten mennään takaisin. Sieltä tulee adjutantteja. Security area seuraavaksi, selvä. Eli tossa vaadittiin tavallaan pelkästään juoksua. Nyt vaaditaan taistelua. Mene sinä pois. Ai, mä en tykkää mistään. Nyt vittu. Ei herra jumala sentää, tää on per... Arja on takasin! Selvä. Missä on Arja? Mä haluan Arjan. I want Arja. Nyt hetkeksi turvaan. Jos sellaisesta voi puhua. No, nyt on heltit täynnä. Barrierit täynnä.
Mä en oikein tiedä, kantsisko mun nyt, oi, tuhota näitä, no niin, siinä on Arja, kiitos. Pysytään nyt yhdessä, niin saadaan nää hoidettua, mahdollisesti. Effective barrier arma, no niin se sitten. Ai. Ota siitä, miksi teet on noin saatanasti? Ota! Oi, nemesis. Ota! Kuol... Vitsi, kun se sai noin päälle. Sitten on granaattia jossain, en tiedä missä. Voi per... Joo. Kuole sitten granaatti. Jep, alusta lähtien. Helvetin hienoa. Naurettavaa. Jaa. Eli nää kannattaa ilmeisesti juoksemalla hoitaa, että saadaan Arja takaisin kehiin. Näin mä tän ainakin näkisin. Ja itseasiassa hyökkääks Arja tossa muuten? Ottaaks se vihollisia pois päiviltä tossa, kun aina ottaa ton? No ihan varma siitä. Nyt on vähän hankala paikka. Juokse. Lataa. Juokse. Sit lataat. Ja viimeinen. Come on. Hello. Joo, kiva. Voit juosta koska tahansa. I'm back, you fuckers. Kyllä, Arja. Saat siinä. Ota! Klapa nyt! Voi! Miksi mä en pysty käyttämään Novaa? Sitä mä en tiedä. Ota happea. Haistakaa nyt paska kaikki. Granaatti jossain, en tiedä missä. Nyt olisi kiva löytää se Arja, niin voitais taas niinku tavallaan taistella. Jes, sä tuut sieltä, jes. Ota siitä. Sit juostaa taas hetken. Uipi! Haistakaa nyt oikeesti paska koko peli. Arja, mä haluun sut tänne. Sä oot siellä, jostain syystä. Mä jelpin vähän sua. Sieltä tuo adjutantti vaihtaa takas tähän. Otetaan sit se täydet heltit, se on ihan kiva. Ota siitä, kuolit, yes. Ota siitä, kuolit, yes. Sieltä tuo adjutantti, se hoidetaan saman tien. Come on! Eikö sä nyt kuole? Kuolet. Täällä oli kai vihuja vielä. Siinä oot, siinä et oo enää. Joo, jossain on Nemesis. Just sä oot siellä, se on kiva. Miss menee Arja? Mä en oikein tiedä. Ota metkitti muuten voit ottaa koska tahansa sen. Noin, kiitos. Joo. Siinä on Arja. No niin, Arja, tänne. Tule tänne. Kyllä! Surrender. Yes! Herra Jumala. Ehkä oksettavin taistelu ikinä. Ei mitään muuta. Cease and desist all aggression. It's over. Commander Shepard, I surrender myself into your custody. That is the most pathetic thing I've ever heard. Shepard, I'm unarmed, and I can give the Alliance intel on the elusive man.
You'll say anything to save your skin. I let you escape, Omega. I deserve mercy. Is this true, Arya? Yes. Cerberus had successfully taken the station and he let me go. Do you feel that, Oleg? That's death. Only inches away. Remember this feeling. I'm letting you live. For my partner and for the war against your master. You better cooperate. Take him, Shepard. You and your alliance can decide his fate. Just get this filth off my station. Commander, glad to see you've had a calming effect on Ms. T'Loak. I tried talking sense into her one time. I look forward to hearing how you pulled it off. Don't assume you know where this is going. What? From what I understand, high-ranking Alliance POWs lead fairly comfortable lives. Who knows? You and I may even become friends. That's not happening. Bray, get him out of here. I've been waiting to kill that man for months. Walk around with you for a few hours and I go all soft. You're like a disease. This victory came at a cost, Arya. It's not soft to recognize that. You sound like someone trying to sell something. I admire your tenacity. And thanks to you, I have Omega back. What now? So what's your plan? There's a lot to rebuild. Starting with this command center. It may take some time to remove the general stink from my throne. Wonder if I'll ever really enjoy the pole dancing in here again. Take care of the people. The citizens of Omega have been through a lot, Arya. Try to remember that. How can I forget? There are reminders everywhere I look. And don't worry. I'll honor our arrangement. Troops, ships, and a mountain of Izo. You earned it. Then I'll be going. Bray will take you back. I have a station to whip into shape. Citizens of Omega, hear me. I, Arya T'Loak, have given you back your lives. My rule is reignited. My hand is on the controls once more, and I will not let go again. Each of you owes a debt. Gain my favor by rounding up the remaining Cerberus invaders, and we will cast them from our home. Then bury and mourn our dead. My methods haven't always been popular, and I can't promise that will change. But securing this station and everyone inside it is now my primary purpose. No one will imprison us again. We may be bruised. We may be bloodied. But we are Omega. You always get these crap details, Bray? Not this time. You got a galaxy to save. Let's get you off this rock. Okei, eli se oli ilmeisesti siinä. Commander. Katsotaan, mikä viesti me saatiin, onko se liittyykö se tohon. A memento. Shepard, I had
Petrovsky's chessboard sent to the Normandy. It just doesn't go with the new decor I have planned for Afterlife, Arya. Okei, okay, eli saatiin sen chessboard. Onkohan se täällä kenties. Siellähän se on kyllä. Semmonen saatiin. Mut joo, siinä oli Omega DLC ja täytyy sanoa, että kyllä tää oli pieni pettymys. Sen mä myönnän. Ei niin huono, mitä mä oon tästä kuullut, mutta ei tää kyllä kovin niinkun... Ei tää hirveen hyvä kyllä ole suoraan sanottu. Et ihan liian paljon actionia ja... Jotenkin toi jäi vähän toi tarina tossa. Jotenkin vähän heikoksi. En mä tiedä. Nairin oli hyvä hahmo. Se oli loistava lisäys ja mä tykkäsin, miten ne Arjan kanssa pelas yhteen. Arya... saa pikkasen ehkä opin tykkäämään hänestä enemmän. Ja varsinkin tuossa lopussa tykkäsin, että ei oo. Onnistui tekemään niin sanotusti oikean päätöksen, eikä lähteä mihinkään Petrovskin lahtaamiseen mukaan. Joten siinä mielessä joo, ihan niin. Ei tää huonoa, mutta ei niin. Ois voinut olla paljon parempi. Tää tosiaan aika paljonhan tästä menee tavallaan ohi, jos ei sitä komikkia ole lukenut, jossa Cerberus valtaa ton Omegan. Siitä aika paljon saa ehkä enemmän irti tästä. Itsehän sen olen tosiaan lukenut. Mutta ei tää tosiaan silti noussut kovin korkealle. Eli sääli ei siinä. Aina ei voi onnistua. Mut joo, ei siinä muuta. Seuraavaksi sitten Citadel DLCin kimppu. Ja se tulee olemaan viimeinen lisäri. Ja siitä on kovat odotukset. Siitä on paljon hyvää kuultu. Ja siellä ilmeisesti vähän enemmän tarinaan ja hahmoihin liittyvää tavaraa, vähemmän taistelua, joka kuulostaa oman korvaan todella hyvältä. Mut joo, ei siinä muuta. Kiitokset vaan oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru 2. Ja tässä oli Omega, Mass Effect 3 Omega DLC ja Citadel DLC sitten seuraavaksi tarjolla, mutta se on meikäisen puolesta loistavat jatkot kaikille. Ja se on Morjens!